Nyt on semmoinen tilanne, että mä joudun taas hehkuttamaan tätä G33, kun tässä on nyt tullut uusi malli. Tämä on vanha ja tämä on uusi. Ja eron huomaa heti pinnoitteesta. Tässä on tällainen mun mielestä paljon siistimpi ja tosi laadukkaan näköinen mattapinta. Ja tämän uuden tyyppi on XM-L ja U2, kun vanha oli T6. Ja tässä uudessa on kierteetkin paremmat. Niissä on kans pinnoitetta. Tämä toimii tosi makeasti tämä homma tää. Tämä ei vanhakaan nyt mikään surkia ollut, mutta kuitenkin huomaa, että on enemmän laatu. Ja sitten tässä on kuulemma kaiken näköisiä muitakin muutoksia tehty. Jotain pieniä juttuja yhteistyössä tehtahan kanssa. Tämä taskulampu.fi on tämä suunnitellut ja toteuttanut. Ja se mikä tässä on kaikista parasta, niin tästä löytyy vielä 100 lumenea enemmän potkua kuin tuosta vanhasta. Joka sikäli nyt ei tässä yhtäkkiä näy, mutta mun testien perusteella näin on päässyt käymään ja hinta on kuitenkin sama. Eli kehitys kehittyy.